alueelle sisään ja pitää siinä vetopaikan ja Niklas Priiman. Onpa huipputorjunta Jussi Olkinuoralta, mutta nyt on kyllä Niklas Priimanin viimeistelyssä aika paljon vielä viilattavaa. Katsoo, mistä löytyy. Gemalin edestä löytyy Satoski, mutta hyvät naisterrat, Janne Juvonen on tänään mies paikallaan. Nolla on tämän Tomas Saborskin yrityksen, ja siinä Saborskihan sanoi ihan täysin suomeksi, että voihan kehveli. Painivat kärppämaali takana, ja nyt tulee ensimmäinen maalitekopaikka Kärpille, todennen maalitekopaikka, mutta ottaapa Jussi Olkinuora sellaisen torjunnan, että huh heijaa! Ei ole vetoväylää siinä, mutta Turusella on Christian Heljanko! Ja mikä venytys, mikä ryöstö 20-vuotiaalta Tappara maalivahdilta. Aivan upea paraatipelastus ja Mikkolalta Lehtoselta sieltä aivan ansaitusti tsemppit. Kiekko maalille ja täytyy ja maalutta Engrenin käsittämätön torjunta! Aivan vapaa paikka Topi Nättisellä, mutta Atte Engren tekee kyllä vuosisadan pelastuksen.